are CGI, delivering insights you can act on. C9000 web-työjono on selkeä ja työntekijöille helppokäyttöinen työjonokäsittely. Järjestelmässä näkee helposti tehtävät työt tekojärjestyksessä. Työnjohtaja voi nostaa eri työvaiheita tai koko position prioriteeteilla 1, 2 ja 3, jolloin ne nousevat työjonon kärkeen. Työntekijä voi käyttää aika kattavia hakuavaimia järjestelmässä löytääkseen tehtävät työt, esimerkiksi työvaiheen perusteella. Klikkaa hae ja ohjelma hakee nyt tässä tapauksessa tuohon painosorviin liittyvät työt. Ja töille voi antaa kommentteja, jotka parantavat hyvin työnjohdon ja työntekijöiden välistä kommunikaatiota. Ja tässä nyt on työnjohtaja antanut tiedon, että materiaalit on tullut täällä ja C9000:nkin tuossa näkee, että siellä materiaalin kohdalla täällä nämä aineet ja osat on saatavilla. Järjestelmässä näkee myös, jos on liittänyt PDF-piirustuksia tuohon positioon, niin tuosta klikkaamalla saa avattua PDF, minkä tahansa PDF-dokumentin. Jos työlle on annettu mitä tahansa dokumentteja, vaikka kuvia, niin sieltä pääsee katsomaan myös tiedostoja, siis tiedostokuvia. Niitä voidaan myös hakea eri töiltä. Työntekijä valitsee yhden tai itse asiassa voi valita useitakin töitä, joita hän aloittaa. Ja klikkaa aloita työt ja työt on aloitettu ja ohjelma tyhjentää näytön seuraavaa käyttäjää varten. Työntekijä voi valita uudestaan työt ja sieltä näkee, että nyt vasaran kuvasta, että hän on tekemässä tuota työvaihetta ja jos hän vaihtaa työvaihetta, klikkaa aloita työt, niin ohjelma kysyy, että mitä teet noille entisille töille, että onko työvaihe valmis tai positio kokonaisuudessaan valmis vai teetkö vain tunteja sille. Klikkaa OK ja hän siirtyi ykköstyöstä tuohon kakkostyövaiheelle ja ohjelma tyhjentää näytön automaattisesti odottamaan seuraavaa. Tiedot menevät toki välittömästi C9000:een, ne löytyy keskeneräisistä töistä ja toteutuneista töistä ja kaikista tuotannon eri listauksista ja näytöiltä. Kiitos.